Uskonnon opetus. Pitäisikö meillä olla koulussa yksi yhteinen katsomusaine vai nykymalli, jossa meillä on aika monta, jopa 10-20 eri uskontoa opetettavana samaan aikaan koulussa? Mä oon itse pitkään ajatellut, että oman uskonnon opetus on vähän sama kuin oman äidinkielen opetus, että pitää opettaa nimenomaan sitä omaa katsomusainetta, jotta sitten siitä saadaan hyvä sellainen katsomuksellinen pohja, jonka perusteella voi sitten oppia myöskin ymmärtämään toisia uskontoja ja katsomuksia. Mutta mä oon tästä nyt vähän muuttanut mielipidettäni, koska nykyisin ajattelen, että kyllä meidän tulisi siirtyä yhteiskunnassa yhteiseen katsomusaineeseen. Ja tämä johtuu siitä, että Suomi on tässä pari viimeisen vuosikymmenen kuluessa yhä enemmän muuttunut monikulttuuriseksi, moniuskontoiseksi, monikatsomukselliseksi yhteiskunnaksi. Ja tässä tilanteessa, jossa meidän maassa on paljon vastakkainasettelua, olisi tosi tärkeää, että sitä ei olisi nimenomaan uskonnollisista ja katsomuksellisista syistä. Se tarkoittaa sitä, että koulussa olisi tosi tärkeää, että eri uskontoja, eri katsomuksia edustavat oppilaat pääsee olemaan myöskin näissä kysymyksissä keskustelemassa yhdessä toistensa kanssa, oppimaan toisiltaan, minkälaisia on toisten uskontojen ja katsomusten perinteet, ja sillä tavalla rakentamaan moniarvoista, toisten uskontoja ja katsomuksia kunnioittavaa yhteiskuntaa. Sen takia mä ajattelen, että tämä yhteinen katsomusaine olisi parempi kuin tämä nykymalli. Mitä mieltä sä oot tästä ajatuksesta? Kommentoi alle. Ja jos kiinnostuit, niin ota tämä kanava seurantaan. Muista äänestää kuntavaaleissa 13.4. Numero on 731. Moi moi!